Joo, eli mä lupaan tehdä ihan millä vaan kuvausohjelmalla ton. Ainakin Microvoltsista nyt 3 videota. Se mä voin kyllä sanoa, että mä oon päässyt plussan puolelle. Te varmaan tiedätte siinä, mitä plussan puolelle tarkoittaa. No joo, ja sitten niin Minecraftista on tulossa videota. Ja sitten varmaan Totemon pelistä varmaan kanssa. Siitä tulee joskus sitten, kun on 100 tilaajaa mennyt ohi. Tai niinku, niin. Tai sit kun on 101 tilaajaa, niin sitten vasta tulee Totemon ja voi olla, että tulee The Binding of Isaacia johonkin vaiheessa. Sitten varmaan 120 tilaajan jälkeen. Joten siihen on vielä pitkä matka, tai siis kyllähän mä niitä voin tehdä vaikka heti, mutta en mennyt kerkeä, kun mun pitäisi tuossa 8 aikoihin lähteä kouluun. Niin, että tilatkaa mun kanava. Mun nimi on Loller Tenukia ja nähdään seuraavassa videossa.